Hyvää päivää. Tämä on Minä ja Husu-ohjelman tämän kerran ohjelma ja minulla on vieraana presidentti Tarja Halonen. Tervetuloa lähetykseen, presidentti Halosta. Ihan ensimmäiseksi haluaisin kysyä, sinullahan on Meggi-kissa ja sait hänet Venäjän pääministeri Dmitri Medvedeviltä. Kyllä. Oliko tämä toivomus vai oliko se ihan spontaani? Miksi hän sulle toi tämän kissan? Se ei ole oikeastaan kumpaakaan. Minulla on ollut 2 kissaa. Toinen oli ronttikissa, joka kuoli kunnioitettavassa 21 vuoden iässä. Ja sitten oli tämä Miska-kissa, joka oli tämä musta nuorempi kissa. Ja se hänkin taisi eli 16 vuotta. Joo. Ja sitten kun ensimmäinen kissa kuoli, niin venäläiset ystäväni Medvedev kysyi, että haluaisinko mä toisen kissan heitä. Ja mä sanoin, että ei meidän vanha ronttikissa enää totu toiseen. Ja sitten kun ronttikissa kuoli, niin sitten Medvedev ilmoitti, että no meidän kissalla olisi just nyt pentuja, että kai sä haluat nyt. Niin, se oli niin kuin heidän perheen kissa. Ei, se oli heidän perheen, joo, aivan niin kuin sanoit. Heidän perheen kissa. Niin pienenä kuin se oli mahdollista, ei 4 kuukauden ikäisenä, koska sen alle ei voi kissaa luovuttaa maasta toiseen. Siinä on jo rokotukset ja kaikki tämmöiset siruttamiset ja muut, mitä pitää olla, että kissa on kunnossa. Joo. Ja sitten tämä kissa juhlallisesti Venäjän suurlähettilään toimittamana annettiin minulle punainen rusetti kaulassa. Ja kissa ei oikeastaan, mekin on hyvin itsepäinen kissa, niin se on mutta hyvin se on kotiutunut. Joo, kun mä esimerkiksi esitin mun ystäville, että mä haastattelen presidentti Tarja Halosta ja että hänellä on tämmöinen kissa ja se on saatu Venäjältä, niin ensimmäinen reaktio oli se, että onko hän läpivalaisu sitä? Että onko siellä jotain kamerat tai kuuntelulaitteita sisällä? Ei todellakaan, saa olla ihan kauheasti. En meillä kotona puhuta mitään sellaista, mitä ei voisi julkisuudessa sanoa. Mä luulen, että läpivalaisusta ei löytyisi mitään muuta kuin tämä kissan sivu ja ei ainakaan mitään näyttää siitä. Niin, mutta kun puhutaan tällä hetkellä maailmassa, kuinka Venäjä niin vakoilee melkein kaikkia ja niillä on ollut vaikutusta presidenttivaaleissa ja kaikkea muuta. No, pitää puhua mekin kanssa sitten jatkossa politiikkaa, mutta ei ole tähän asti puhuttu. No niin, hyvä. No niin, mennään vähän pikkasen semmoisen mulle tärkeä asia. Mä oon perhekeskeinen ihminen, mä oon isosta perheestä ja oon aina halunnut niin kuin, julkiset ihmisistä tietää, että minkälaisia he ovat niin kuin, omia perheiden kanssa. No, sä oot niin kuin, somistajan äidin ja hitsaajan isän tyttärestä tullut juristiksi, niin minkälainen perhe sulla oli? No, meillä on lähinnä sellainen pensasperhe. Nämä näkyy tietysti nuo tiedot, mitä sanoit, niin näissä virallisissa tiedoissa. Tosiasiassa minun vanhempani menivät naimisiin 1942 sodan aikana ja sitten jouluna ja sitten mä synnyin vuotta myöhemmin, 1943 jouluaattona, joka oli Suomessa viimeinen sotajoulu. Ja sitten niin kun se yhteiselämä ei oikein sujunutkaan rauhan tultua, ja sitten mun vanhemmat on eronneet, joku mä oon ollut parivuotias, ja minulla ei ole ollut mitenkään lähempää kosketusta omaan isäni. Äitini avioitui uudelleen minun ollessa juuri koulua aloittamassa, ja tosiasiassa siis minun varsinainen isähahmoni on Ture Herman Fors, joka oli sähköasentaja Helsingin Kalliosta. Ja tätä kautta voi sanoa niin, että perheessä oli hyvin tuttua sekä suomen kieli, jota äitini puhui pelkästään, ja sitten isän kautta, tämän uuden isäni kautta, niin tuli ruotsinkielinen, tai oikeastaan kaksikielinen suku. Ja sitten myöhemmin perheeseen liittyi myöskin uuden isäni orvoksi jäänyt sisaren tytäret. Eli meitä oli 2 sitten isompana lapsena ja tätä myöden, niin voi sanoa, että mä oon tottunut pienestä asti siihen, mitä äitini sanoi, että ne lapset ruokitaan, jotka on ruoka-aikaan pöydässä. Samalla tavalla se on sitten jatkunut minunkin kohdalla, että Pentin kautta on meidän perheessä ollut enemmän tai vähemmän, ei koko aikaa, mutta kuitenkin 3 lasta. Ja sitten mun oma biologinen tytär, jotta sitten tulee 4 ja sitten meillä on lastenlapsia tällä hetkellä yhteensä 5. Eli tässä mielessä niin voi sanoa, että meillä on vähän semmoinen nykyaikainen perhe, vaikka vanhempia ihmisiä joullaan. Mutta onko sitten joulupöydät sitten semmoisen vähän iso perhe? No sekin menee oikeastaan, kaikki aina kuvittelee, että sitä voisi sitten kaikki kutsua kotinsa, mutta kyllä nämä meidän nuoret ainakin tai jo keski-ikäiset omat lapset, niin ne on sen verran itsellisiä, että siinä onkin aina sommittelemista, että niitä saa samaan pöytään, mutta joulun pyhät ja vähän joulun aluspäivät menee
aika niin kuin tiukkaan sitten sen kanssa, että kenen luo mennään minäkin päivänä, kun heillä on omat traditiot, mutta kyllä niihin onneksi sitten mekin mahdumme. Joo. Mä oon itse, perheeni on vaikuttanut paljon mun elämässä. Ja mä oon lukenut sinusta paljon ja äiti on ollut sulle niin kuin semmoinen rakas ihminen ja läheinen ihminen. Kyllä äiti, mutta myöskin tämä minun niin kuin virallisesti sanottuna isäpuoleni. Molemmat ovat vaikuttaneet ja kumpikin tulevat työväenliikkeen perheestä niin, että he olivat tottuneita erityisesti ammattiyhdistysliikkeeseen, mutta äänestivät myös työväenpuolueita. Ja tässä mielessä niin minulla tietysti oli sitten nuorena radikaalina vähän vaikeaa sitten alkaa kannattaa samaa puoluetta kuin vanhemmatkin, kun ei siinä ollut mitään protestia. Mutta näin sitten kävi. Kyllä luulen, että minä niin kuin olen oppinut kotonta sen, että ei saa tehdä vain itselleen, vaan pitää tehdä meille. Ja tässä mielessä niin... Mistä toi tulee? Meille? No minusta tuntuu, että minun äitini ainakin, niin hän oli hyvin, hyvin vahvasti työväenliikkeen ihminen, pääluottamusnainen itsekin, ja sitten hänellä oli jo varsin kova lapsuus sisällissodan jälkeen. Ja tässä mielessä niin hän niin kuin aina puhui siitä, että pitää ajatella sitä, miten niin kuin meille, tarkoittaa työväestöä, niin miten heille käy. Tai siihen Suomikin mahtui vähän laajemmalti. Ja sitten kun mä itse olin jo hyvin aktiivinen, ja olin siihen aikaan osan aikaa myöskin yksinhuoltaja, niin kun hän selosti sitten meidän Annalle sitä, että mikä takia äiti menee erilaisiin paikkoihin, niin hän sitten aina sanoi, että kaikki äidit rakastaa omia lapsiaan, totta kai. Sitten hän lisäsi, että hyvät äidit rakastaa kaikkia lapsia. Ja eli tämä on myöskin sitten mennyt seuraavaan sukupolveen hyvin. Mulla tuo ajatus, että me ja meille on semmoinen, josta on kanssa kasvanut. Mä oon itse elänyt 12 lapsisessa perheessä, jossa mikään ei ollut itsestään selvää ja kaikki piti jakaa. Ja kun tulen Suomeen, niin kun mä aina katson asiat vierasmaalaisen silmiin. Ja mä näin tai muuttajan silmin, vaikka pidän itseni kyllä suomalaisena. Ja se on se yksi asia, joka minua häiritsee tällä hetkellä Suomessa, että nyt meillä on niin kuin minä-muodossa aika paljon. Missä vaiheessa tämä lakkasi se me-muodosta minä-muodosta? No se on aika vaikea sanoa, mutta toinen sellainen äitini lausahdus, joka mä oon pikkusen muokannut tässä kirjakielellä, niin on se, että äitini sanoi joskus, kun me valitettiin, Helena ja minä, että joku asia ei ole oikein kiva, niin sanoin, että näin se on, ei elämä aina reilua ole. Mutta sitä varten täällä ollaan, että tehtäisiin maailmaa paremmaksi. Jossa tulee myöskin tämä, tehdään maailmaa paremmaksi, ei vaan, että oma elämä tulee paremmaksi. Ja mä itsekin huomasin sen, että minun on hyvin syvään tullut tämä me. Mä olin esimerkiksi, kun mä olin Harvardissa pari vuotta sitten opettamassa, niin se oli kiinalaisia opiskelijoita ja he tykkäsivät kovasti olla sitten mun oppilana. He sanoivat, että he on tottunut tähän me eikä minä. Ja se on varmaan tämmöinen pohjoismaisen yhteiskunnan kuitenkin sinne perusrakenne se me. Ja tässä mielessä nyt kun puhutaan aina, että minulla pitää olla valinnanmahdollisuus ja minulla pitää olla sitä ja tätä, niin sen tämmöiselle vähän varttuneemmalle ikäpolvelle, niin se kuulostaa hiukan pahalta, kun kysymys on siitä, että meillä olisi kaikilla niin hyvät terveyspalvelut. Meillä olisi mahdollisuus ilmaiseen koulunkäyntiin. Ja se tietysti pitää sisällä sinut ja minut ja niin kuin yksilö, mutta se ei pidä riittävänä sitä, että joku asia on järjestetty minulle oikein. Mä haluaisin sinun niin kuin äitiydestä ja sinun oma äitisi, jos löytäisit yhden asian, joka teitä erottaa tai joka teitä yhdistää vahvasti. No se, mikä meitä erottaa vahvasti, on se, että silloin kun minä olen ollut äiti, niin on ollut jo niin kuin paljon sosiaalisesti helpompaa ja ymmärrettävämpää olla esimerkiksi yksinhuoltaja tai vaatia sukupuolten välistä tasa-arvoa. Mutta sitten se, mikä meitä, niin kuin tässä kävi jo ilmikin, niin se, mikä meitä yhdistää, on se, että pitää omista asioistaan huolta, pitää olla ahkera, työtelijäs ja sitten tehdä myöskin meille, eikä vaan minulle tai omalle perheelle. Se on kyllä ihan sama. Okei, hyvä. Mennään vähän pikkasen eteenpäin. Nyt ollaan puhuttu vähän sun perheestä. Mä haluan puhua vähän tämän hetken Suomen ilmapiiristä, eli vihapuheesta ja rasismista. Onko vihapuhe ja rasismi tullut vasta maahanmuuton tulon myötä, vai onko se Suomessa ollut aikaisemmin? Se on ollut pinnan allakin aikaisemminkin, mutta se vaatii vähän raaputtamista. Missä muodossa on ollut ennen kuin me tultiin? Jotenkin tuntuu, että vasta kun minä tulin Suomeen, niin tämä alkoi kaikki. No minulla on sellaisia ystäviä, jotka on sinua vanhempia, ja jotka ovat tulleet muualta Suomeen, niin he sanoivat, että
70-luvulla tai vielä 80-luvulla ihmiset olivat uteliaita, he eivät tunteneet muuta maailmaa. Ja se uteliaisuus saattoi olla joskus kiusallista, mutta se oli periaatteessa aika myönteistä uteliaisuutta. Kun sen sijaan sitten nyt 2000-luvun tällä puolella, niin siitä on tullut tällainen, että sekoitetaan suoraan puhuminen ja vihapuhe toisiinsa. Suomalaisethan on aika, etenkin miehet, niin aika vähän puhuvia. Sitten kun heitä on kannustettu puhumaan, niin sitten se loppujen lopuksi niin se suoraan puhuminen, joka on ollut minullakin kotona aina sanottu, että pitää puhua suoraan, eikä pidä kierrellä, eikä pidä pelätä, eikä saa nöyristellä. Niin se on muuttunut sitten sellaiseksi, että puhutaan ja puhutellaan ihmisiä vihaisesti ja alentavasti ja väärin. Se on kaksi eri asiaa. Voit sanoa oman mielipiteesi, mutta sitten pitää olla myöskin niin, että kunnioittaa sen toisen mielipiteen. Eli sä oot sitä mieltä, että kun suomalaisia miehiä pyydettiin puhumaan, se on meidän vika, mutta me emme kertoneet heille, miten pitäisi puhua muille. No siinä mielessä se on meidän vika, että meidän olisi pitänyt kannustaa etenkin poikia siihen, että jos tuntuu pahalta ja jos on niin kuin tämmöisiä, että tämä on epämukava tilanne, niin pitäisi oppia aikaisemmin puhumaan. Ja siinä ei pitäisi niin kuin sitten toisia koettaa alentaa, vaan pitää pystyä katsomaan, niin kuin Väinö Linna sanoo kirjassaan, että katsoo niin kuin silmänsä tasolta. Ei alaspäin, mutta ei tarvitse katsoa ylöspäinkään. Se on sellainen hyvin suomalainen tapa, mutta siihen ei sisälly se, että halvennetaan toista. Sehän ei olisi suoraan katsomista. Mutta hyvä presidentti, tuo ei kuitenkaan ole ihan kaikki. Siis on niitä ihmisiä, jotka voivat hyvin, niillä on elämä hyvin, niillä on asiat hyvin, mutta siitä huolimatta käytävät tällaista vihaa retoriikkaa. Eli voiko sitä sanoa, että ne on pelkästään huonovointisia tai vihaisia ihmisiä? En tarkoittanut sitä, vaan tarkoitan myöskin sitä, että sä voit joko itse voida hyvin tai huonosti. Tuntea olos epämukavaksi, vaikka sulla olisi kuinka hienot olosuhteet. Jotkut ihmiset ei vaan osaa antaa itselleenkään niin kuin vapautta, omaa arvoa ilman, että he joutuu niin kuin jollakin tavalla tönimään muita. Mutta se, minkä takia mä sanoin, että se vaatii vaan vähän raappasua, nimittäin esimerkiksi Suomen romaanit on olleet noin 500 vuotta Suomessa. Ja meidän saamelaiset on olleet jo ennen meitä. Ja sitä huolimatta me väitetään, että meillä mukaan olisi ollut täysin yhtenäinen homogeeninen kulttuuri. Me ei ole tunnistettu meidän vanhoja vähemmistöjä, ennen kuin sitten, kun me jouduttiin vertailemaan niitä kansainvälisesti, ennen kuin meille tuli uusia vähemmistöjä. Sitten me huomattiin, että eihän me tarvitsekaan kaikki olla sinisilmäisiä ja vaaleatukkaisia. Kuinka sinä henkilökohtaisesti sinun kohdistuvia vihapuheisiin, miten sinä olet suhtautunut? Riippuu vähän, millä tuella itse on ja mistä sattuu tulemaan, mutta kyllä se tietysti niinkin on, että jos niitä on tarkoitettu loukkaaviksi, niin kyllähän ne aina välillä osuu. Mutta silloin pitää sanoa itselleen, että älä muutu siitä, että sinun kohdistuu vihaa. Eli puhuttelet itsellesi? Puhuttelen itseäni ja sitten mä tietysti koetan, jos on mahdollista, niin keskustella sitten näiden ihmisten kanssa. Mutta aina se ei ole mahdollista tuolla, jos nyt haukutaan semmoiseksi maailman vanhimman ammattiharjoittajaksi taikka ryssän kaveriksi, niin sitä ei vitsi alkaa puhumaan, minkä takia naapurimaiden kanssa olisi hyvät välit olla, koska usein saattaa sitten tämmöinen ihminen olla tunnepitoisesti niin kielteinen, että hän vaan hermostuu siitä lisää. Mutta jos on joku tämmöinen vähän järjestäytyneempi keskustelutilaisuus, niin mä oon aina valmis puhumaan. Mikä on pahin palaute, mikä olet saanut? No ei niitä viitti toistaan, ne on vähän painokevät. Älä sano, mutta minkälainen reaktio ne herätti sit sinussa? No, raivoa, ei, vihaa? Kyllä mä enemmän ajattelin niin, että taas tommoinen tyypillinen, niin kuin siitä kertojasta itsestään niin kuin kuvaava. Että mä aina sanon niillekin, jotka joutuu vihapuheiden kohteeksi, että niitä kannattaa kyllä varoa. Jotkut ihmiset on vaarallisia, että ihan fyysisesti varoa. Mutta että ne kertoo 90% siitä ihmisestä itsestään, ei sinusta. Ja esimerkiksi kansainvälisessä yhteistyössä me olemme naisjohtajien kanssa, poliittisten johtajien kanssa, niin paljon keskusteltu siitä, että me koitetaan tukea aina uusia ihmisiä sillä, että me sanotaan, että kaikki ne, mitä sinusta sanotaan, että trummaa, tai vanha, tai tyhmä, tai sitten aina viitataan seksuaalisiin vähemmistöihin, loukkaavassa mielessä ja muuta. Me sanotaan, että älä ajattele muuta kuin, että nämä on tyypillisiä vanhoja leimoja, että nyt sinusta on tullut sen verran tunnettu, että sinuun liimataan näitä lappuja. Että ne kertoo niistä ihmisistä, ei sinusta. Mitäs sanoisit näille nuorille, sanotaanko vaikka se ryhmä, joka tällä hetkellä kokee eniten rasismia, vaikka mustaihoinen, hunnutettu
tyttö, joka kävelee tässä kadulla ja häntä niin kuin haukutaan ihan jatkuvasti. Mitä sä sanoisit hänelle tänään? Mä sanoisin hänelle, että sinne vanha sanonta, että ei haukku tapa, suomalainen sanonta, joka totta kai se tarkoitus on pahoittaa sun mielessä, mutta muista se, että se kertoo tästä sanojasta, ei sinusta. Ja mä annan suuren sympatian ja kannustukseni näille ihmisille, että me periaatteessa sanotaan kaikki, että me voidaan olla erilaisia, ja silti me olemme samanarvoisia ja että erilaisuus on rikkaus, mutta sitten käytännössä sen soveltaminen on joillakin niin aika tavalla vielä alussa. Kiitos. No, mennään vähän pikkasen politiikkaan keskustelemaan nyt. Politiikassa on kuin tämäkin. Olihan tämäkin kyllä. Nyt on tapahtunut 2016 erilaisia asioita, mitä ei ole odotettu, ja se on yllättänyt suurimman osa ihmisiä. Brexit, Trumpin voittoa. Miltä maailma näyttää sinun mielestä tällä hetkellä näiden suurten tapahtumien jälkeen? Sanoisin, että moni sellainen asia, jota pidettiin epätodennäköisenä, on kuitenkin tapahtunut. Kyllä. Ja tietysti se asettaa meidät itsemme sellaiseen tilanteeseen, että me joudutaan miettimään, että miksi tätä ei ole huomattu kylliksi. Mutta nämä useimmat kyllä sellaisia tilanteita, että niissä on kyllä ollut, vanhaan sanotaan, käyttääkseni Suomesta sanotaan, että puntit tasaan. Että siinä nämä molemmat mahdollisuudet on olleet olemassa. Ja esimerkiksi Brexit meni myöskin sillä tavalla, että se olisi voinut mennä toistapäin. Itse asiassa Hillary Clinton sai huomattavasti enemmän ääniä kuin Trump. Ja tässä mielessä se olisi voinut mennä toistapäin, mutta se vaalijärjestelmässä meni näin päin. Ja monta muutakin asiaa. Ja tämä on itse asiassa sellainen kysymys, että jos on hyvin tasan olevat mielipiteet, niin totta kai kumpi tahansa voi tulla. Mutta useat ihmiset toivoo, kun tulee tänne iso muutos, niin kuin näissä vaaleissa on tullut, että tulisi vaan niin kuin kova opetus. Eli että se menisi 49-51, mutta niin kuin minä olen ajatellut. Mutta kun se voikin mennä toistapäin, ja sen vuoksi niin mä olen sanonut useille ihmisille, että valitettavasti demokratiassa äänestäminen ei ole semmoinen tapa, jolla annetaan muistutus. Äänestäminen on tulos, jonka kanssa sinun on elettävä jatkossa. Ja ei tämä nyt ihan tuntematon ajattelutapa ollut aikaisemminkaan. Mä muistan vuonna 1991 vaaleissa, kun sosiaalidemokraatit sai ison tappion, niin sitten mä sain puhelinsoittajan jälkeenpäin sanoa, että no niin, että nyt sitten Halonen katselet, että pitää tehdä paremmin. Jolloin mä sanoin niin, että voi olla, että pitää tehdä paremmin, mutta ei tällä tuoksella päästä hallitukseen. Nyt sosiaalidemokraatit siirtyy nyt oppositioon. Niin semmoinen aika yleinen vastaus, että hei, nyt pidä nokkinsa ottaa, että me haluttiin vaan näyttää, että me ollaan tyytyväisiä tähän tulokseen. Niin, ja mun on pakko vastata, että vaaleissa ei voi näpäyttää ilman, että ottaa vastuuta siitä tuloksesta, mikä sitten tulee. Eli olet sitä mieltä, meidän pitää ottaa nyt vastuuta näistä? Kyllä minun mielestäni on nyt niin, että se, mistä aikoinaan virassa ollessani sanoin monta kertaa, että ilmassa oli esimerkiksi EUta kohtaan aika suurta kritiikkiä, mutta niin kauan kuin se oli maan sopivan kokoinen vähemmistö tai se oli sopivan suuruinen se meteli, niin niihin ei oikeastaan kiinnitetty huomiota, vaan selostettiin, että miksi nämä arvostelijat on väärässä. Kun sen sijaan niin kannattaa aina miettiä sitä, että kansan tekemä kysymys ei oikeastaan ole koskaan niin kuin väärä. Mutta se voi olla tietysti väärin asetettu, taikka se... Mutta se viime aikoina tunteen purkkaus. Niin, mutta se kuitenkin niin kuin kuvastaa jotakin niistä kysyistä, niin kuin me puhuttiin näistä vihapuheista. Ja sen vuoksi sellaiset heikot signaalit pitäisi aina politiikassa pyrkiä analysoimaan ajoissa, mutta se on paljon helpompi sanoa kuin tehdä. Ja tässä mielessä esimerkiksi kyllähän tämä Brexit-äänestys, se vie EU-ssa itse tutkiskeluun siitä, että mitkä on ne asiat, mitä eri maissa koetaan epämukaviksi tai hankaliksi, ja sitten miettiä sitä, että onko näitä jollakin tavalla mahdollisuus sovittaa yhteen. Suomi on esimerkiksi vastustanut sitä, että olisi useamman kerroksen EU, mutta Ruotsissa esimerkiksi se on hyväksytty. Ja nyt sitten näyttää siltä, että kyllä tämmöinen useamman kerroksen EU tulee kuitenkin olemaan tulevaisuuden kuva. Kaikki maat ei ole emussa, rahaliitossa, sitten on maita, joilla on jotain muita tämmöisiä dubioita, mutta sitten niidenkin, jotka on eri mieltä, niin niiden pitäisi rauhallisesti havaita se, että mikä on se määrä samankaltaisuutta, mitä pitää olla, mikä on se kiinnipitävä liima kuitenkin EU:ssa, johon pitää päästä mukaan. Ja näin ollen mä pidän huomattavan vaarallisena esimerkiksi Puolan, Tšekkien tai Unkarin näitä populistisia liikkeitä, koska ne horjuttaa tätä perusajatusta.
Että ei toi Brexitkään nyt viisas ollut, mutta kuitenkin. Joo, Putinihan on aika paljon, nyt katsotaan hänen päin maailman tällä hetkellä ja Euroopan. Niin jälleen katsotaan. Mitä mieltä sä oot Putinista ja sitä nykyisestä Putinista versus se, jonka sä tapasit silloin, kun oli presidentinä? Onkohan tilanne ja ympäristö on toinen. Ja tässä mielessä sekä suomalaiset että venäläiset Putin ja meidän johtoni on toisia. Mutta sanoisinko niin päin, että yhden sen tunnustuksen mä kyllä aina sanon Putinista, se on se, että hän on tietysti hyvin vahva vaikuttaja Venäjässä ja yleensä se, mitä hän sanoo, niin kyllä hän sanansa pitää. Mutta se, että sä pääset hänen kanssaan yksimielisyyteen, niin se oli aikaisemmin vaikea, se on varmaan nyt vaikea. Nyt kun olosuhteet on vielä vaikeampia, niin Suomi ei voi pelkästään puhua omasta puolestaan, vaan meidän oma valintamme on, että me olemme Euroopan unionissa ja me katsomme myöskin tästä laajemmasta näkökulmasta. Mutta se, miten mä sitten tunnen Putinia, niin tasavallan presidentti Niinistö tuntee hänet tällä hetkellä tämän nykyisen Putinin paljon paremmin kuin minä. He on paljon läheisemmässä yhteistyössä. Mä tapasin täällä Sotsissa Valdai-ryhmän kokouksessa Putinin pitkästä aikaa pienemmässä piirissä sen paneelikeskustelun lisäksi. Kyllä minusta hänessä on se sama vanha. Ei ole muuttunut. No on ja ei. Siis hänessä on sitä samaa partitiivi sanottuna näin päin. Mutta sitten se uusi, mikä siinä on, niin se on tullut näiden olosuhteiden myötä. Hän reagoi siihen, että hänen mielestään Venäjää pyritään syrjäyttämään. Ja totta kai nyt sanktiottahan sitä onkin, mutta se ymmärrys siihen, että miten se johtuu hänen omasta käytöksestään, niin se olisi vähän pidempi juttu. Katsotaan nyt sitten. Ja onko mielestäsi poliittinen keskustelun taso laskenut? Mä tiedän, onko se laskenut, mutta se on kärjistynyt väärällä tavalla. Että juuri tässä on nyt sama. Se tapahtuu Brexitissä, se tapahtuu tässä USA:n presidenttivaaleissa, että ihmiset kuitenkin haluaa muutosta silläkin riskillä, että se muutos ei olekaan parempaan. Ja tässä mielessä me pitäisi miettiä, että mitkä on ne keinot, millä me voitaisiin nopeammin reagoida muutoksiin. Mutta tällä kun mä sanon näin, niin mä en tarkoita sitä, että meidän pitäisi antaa myöden rasismille tai meidän pitäisi antaa myöden eristäytymiselle maailmasta tai muuta, vaan meidän pitäisi jollakin tavalla kuunnella ehkä niin kuin kuitenkin erilaisuutta vakavammin ja miettiä, että reagoida sinne, että mikä tämä toinen puoli tässä asiassa on. Tämä viimeinen vastauksessa tavallaan vie minun seuraavaan aiheeseen, eli SDP:hen. Mitä mieltä olet nykyisistä SDP:stä? Tsemppiä vaan lisää ja työtä, hyvinhän se sitten menee. Hyvin menee. Kyllä kansanviisasta lopulta. Että kyllä mun mielestäni suuret linjat on tärkeitä. Se on erittäin hyvä oivallus SDP:ltä, että pitää olla oma tavoite, eikä niin, että on vaan niin kuin vastakohtainen sille, mitä kukin hallitus tekee. Se, että on erilainen hallituksen kokoonpano, niin se totta kai on tämänhetkiselle oppositiolle selkeä, mutta heidän pitää esittää ne omat vaihtoehdot. Selvä. Mennään ihan nopeasti. Onko mielestäsi vastuu, jos me puhutaan kehitysleikkauksista, köyhistä ja syrjäytyneistä siirtymässä yhteisölle, kuten seurakunnat, järjestöt, ja miten näet tämän kehitykseen? Meillä on ollut valtiot, jotka meillä on tämä hyvinvointivaltio, niin kuin mun mieheni aina haluaa sanoa, eikä hyvinvointiyhteiskunta, niin kuin minä sanoin, niin aina siinä on ollut nämä tekijät, siinä on ollut valtio ja kunnat, siis julkinen sektori, sitten siinä on ollut kansalaisjärjestöt, ja sitten siinä on ollut aina nämä ihmiset itse. Ja nyt tämä kestävä kehityskin katsoo, että on olemassa nämä kolme eri tavalla niin kuin joukko, että on hallitukset, sitten on kansalaisjärjestöt ja sitten on yritysmaailma. Ja niin kuin meilläkin nyt kun otetaan työtä saada lisää, niin kyllähän siitä suurin osa siitä työpaikkojen lisäämisestä on yritysmaailmalla eikä suinkaan hallituksella. Et siinä mielessä ei pitäisi musta yrittää enempää kuin mitä on todennäköistä, että voi vaikuttaa. Mutta kyllä tämä tämmöinen omaan onnensa seppä, vaikka olisi ihan erilaiset lähtökohdat, niin se on valitettavan paljon lisääntynyt. Aina suomalainen ja pohjoismainen hyvinvointiyhteiskunta on lähtenyt siitä, että itse pitää yrittää tehdä paljon työtä, olla hyvä työihminen. Kyllä. Mutta sitten toistapäin, niin kaikille voi sattua niin, että on näitä vaikeita aikoja, silloin pitää auttaa tuemaan niin kuin omalle radalle. Ja sitten mä lainaan tässä aina Penttiä miestäni, joka sanoi niin, että kun se tavallaan lainausmerkeissä ensimmäinen ihmisoikeus, että saisi valita vanhempansa, niin kun se ei voi toteutua, niin silloin pitää meidän muiden tulla mukaan ja tasoittaa sitä lähtötilannetta. Joo. No ihan muutama viimeiset kysymykset. Minkälaista palautetta saat kansalta tällä hetkellä?
niin myönteistä noin valtaosaltaan, että mä ajattelen, että ei saisi muistella vanhoja aikoja liikaa. Että totta kai 1990-luvun loppupuoli ja 2000-luvun alku oli aika hyviä aikoja, mutta ei ne tule takaisin haikailemalla, vaan nyt pitää katsoa. Onko sinua pyydetty takaisin presidentiksi? Ja haluaisitko uudestaan? Ei missään nimessä haluaisi. Sanotaan niin, että ihmiset enemmän haikailevat, että asiat oli silloin hyvin. Joo. Kiitos Tarja Halonen. Ja ihan tässä lopuksi, sinullahan on syntymäpäivää. Ja joo, valitettavasti taas. Ai miten niin valitettavasti? Se on kunnia ja hieno asia. Ja minä lähdin nimenomaan hakemaan sinulle tuon hienon punaisen kukan. Kyllä, sinulle ja myös kakkuun tässä. No, me voidaan tämän haastattelun jälkeen käydä tuohon kakkuun käsiksi, vaikka mä epäilen, että siitä jää kyllä toimistolle. Joo. No, joka tapauksessa mä lupasin. Mutta hauskaa joulua, se on kaikilla. Kiitos samoin. Ja minä lupasin tyttäreni laulaa sinulle hyvää syntymäpäivää, joten paljon onnea vaan, paljon onnea vaan. Paljon onnea, Tarja, paljon onnea vaan. Kiitos. Kiitoksia. Ja hyviä vuodenvaihteen pyhiä kaikille. Kiitos samoin ja kaikille hyvät joulut ja hyvät loppuvuosi kaikille. Nauttikaa elämästä ja siunausta. Voiko näinkin sanoa? Kyllä voi sanoa, oikein hyvä. Kiitos. Kiitos.